Kaikki puhuvat tekoälystä. Tiesitkö, tekoäly voi säästää sulta jopa 5 tuntia työaikaa viikossa? Näillä tekoälykouluttaja Sebastian Leppälammin vinkkeillä pysyt askeleen edellä muita ja vältät yleisimmät sudenkuopat. 1. Säästä aikaa. Copilot, ChatGPT ja Gemini ovat ne perustyökalut, joilla jokainen pääsee liikkeelle. Niillä voi vapauttaa jopa 5 tuntia viikossa. Melkein kokonaisen työpäivän. Kun tarvitset jotain erityistä, löytyy siihen erikoistuneita apureita, kuten Midjourney kuviin tai GitHub Copilot koodiin. 2. Käännä, delegoi ja sanele. Tekoäly hoitaa käännökset, sähköpostit ja raporttipohjat käden käänteessä. Ärsyttävät hommat, kuten Excelin datan pyörittäminen tai dokumentoinnit, voit myös jättää tekoälylle. Ja muista sanelu. Puhu ajatukset ääneen. Tekoäly muuttaa ne selkeäksi tekstiksi. 3. Löydä oma tyylisi. Jotkut hiovat prompteja vähän kerrallaan. Toiset haluavat hyvän tuloksen jo yhdellä komennolla. Molemmat tyylit toimivat. Tärkeintä on, että tiedät, kumpi tyyli toimii just sulle. 4. Älä luota sokeasti. Tekoäly tekee virheitä ja sen tulos on usein vain 80% valmis. Ja ihmisen täytyy tarkistaa ja täydentää sen lopputulos. Kun yhdistät oman asiantuntemuksesi ja tekoälyn nopeuden, syntyy paras lopputulos. Mitä sä kokeilet tekoälyllä seuraavaksi?